Luonto on valinnut tämän kevään muotikukaksi voikukaan. Niitä kasvaa kaikkialla, pihanurmilla, heinäpelloilla, pellonpientareilla ja tien varsilla. Jos me olisimme ulkomaan matkalla, pussin ikkunasta katselisimme tuota kukkaloistoa, me olisimme haltioissamme. Mutta miksi me täällä kotona näimme vain ruohonleikkurin? Nauttikaamme siis tästä kukkaloistosta, sitä kestää kuitenkin vain hetken. Voikukkien jälkeen tulee uudet kukat. Ja kun ne lakastuvat, kasvaa taas uusia, toisenlaisia kukkia. Tätä jatkuu koko kesä aina syyspuolelle saakka. Seuratkaapa vaikka tienvarsien kukkaketojen kehitystä. Entiset lakastuvat ja uudet kukat tulevat tilalle. Ajatellaanpas meille täällä Hankasalmella jokaiselle tuttua niin sanottua Piippalon suoralla olevaa viheraluetta ajoradan ja kevyen liikenteen välissä. Voisiko siinä kenties kasvaa vaikka tällainen kukkaketo, joka kesän mittaan uusiutuu aina uusin kukkasin? Vai se muutaman sentin sänki, mikä meillä nykyään kaikilla viheralueiden hoidossa on käytössä?